Okay, let's go. Terve. Terve. Nyt on koulu tyhjä edellisen omistajan tavaroista, joten päästään kattoon, miltä tuolla sisällä näyttää. Tervetuloa. Pihalla sataa, katsotaan sataako täällä sisälläkin. Täällä on vähän märkää, toi kuistin katto vuotaa. Näkyyköhän, täällä on nyt vähän hämärää. Tämä on siis rakennettu 1875 kansakouluksi. Ja tässä on ollut nämä eteistilat. Täällä on ihan alkuperäiset lankkulattiat. Jossain kohtaa on varmasti kyllä maalattu. Ainakin sitten on tämmöiset puolipaneelit ja pinkopahvia ja maalia, ehkä tapettiakin. Tuolla on semmoinen söpö ikkuna. Ja tähän on sitten jälkikäteen jossain kohtaa tehty sisävessat, jotka ei kylläkään ole käytössä. Täällä toisessa ei tainnut olla edes pönttöä. Ja tuolla on pikku viidakko. Sisäpihalla tää siis menee tällainen L-mallisesti. Tosta pääsee tonne vintille. Aika jyrkät portaat. Tuolla näkyy vähän hirsirunkoa, eli on siis ylös asti hirttä. Tässä on ensimmäinen luokkahuone. Täällä on osassa huoneesta laitettu tuommoiset levyt kattoon, mutta toivotaan, että sieltä löytyy sitten alkuperäiset puukatot tuolta alta. Täällä on myös säilynyt nämä vanhat ikkunat. Täällä on tämmöistä sormipaneelia. Sitten täällä toisella puolella on 2 isompaa luokkahuonetta myös. Täällä näkyy vähän noita vanhoja, ainakin 3 eri väristä maalia on näissä paneeleissa. Täällä on kans nämä levyt katossa, mutta toivotaan, että siellä tosiaan alla olisi hyväkuntoinen katto, mikä saataisiin säästettyä.
Täällä on joskus ollut vesipiste. Tosiaan tällä hetkellä ei tule vettä eikä sähköjä. Täällä on ihan sitten toi alkuperäinen puukatto näkyvissä, niin toivotaan, että noista toisista luokkahuoneista löytyy myös samanlainen. Sitten täällä on näitä koulun vanhoja kaappeja vielä, ne varmaan lähtee tosta. Mutta täälläkin on säilynyt vanhat ikkunat ja ovet. Täältä on vähän osasta kohtaa kurkattu jo tuota runkoa. Niin täällä ainakin hyvännäköiset hirret. Eli tarkoitus olisi noin yläosat ottaa tosta noin kaikki kerrokset pois ja noin hirret esille. Ja säästää noi paneelit. Täältä mennään sitten tänne opettajan vanhan asunnon puolelle. Täällä on sitten jossain kohtaa tehty vähän enemmän. Peitetty näitä pintoja. Täällä on nyt siis muovimatot veetty tänne lattioihin ja jossain kohtaa vaihdettu nämä ikkunat. Löysin jonkun vanhan kuvan, missä oli vielä tommoset samanlaiset ruutuikkunat kuin muuallakin, mutta ei nääkään nyt mitkään kovin uudet oo, mutta jossain kohtaa sit vaihdettu tommosiin vähän isompiin. Täällä on kans seinät peitetty ja joku taiteilija vähän maalaillut näitä seiniä. Täällä on sitten vähän enemmän kosteus ottanut hilseilee noin maalit irti, mutta täälläkin tosissaan täytyy katsoa mitä sit pystyy säästämään. Täältä vähän aloitettiin jo availemaan näitä seiniä. En tiedä miksi nämä osa on sit laudotettu. Koska ylhäältä näyttäisi, että se olisi hirsirunkonen. Ja vanhassa kuvassa myös se on ulospäin ollut hirrellä tästä kohtaa, että onko tähän jossain kohtaa tossa, nimittäin näyttäisi, että tuolla takana on hirret, että onko tässä jossain kohtaa ollut jotkut isommat ikkunat tai joku oviaukko tai miksi tätä on levennetty. Täältä pääsee sitten kiertää ympäri ja täällä on toinen sisäänkäynti, eli opettajalla on ollut täällä oma pieni sisäänkäynti. Täällä on kans ihanat vanhat ikkunat. Tuolta itse asiassa uupuu yksi ikkuna, pitäisi katsoa, olisiko meillä varastossa siihen sopivaa. Ja sitten täällä on näitä rakennettu tämmöisiä kiinteitä komeroita. Täällä kans vanhat ovet, toinen komero. Ja täällä on sitten, pääsee kans tonne vintille, mutta nyt ehkä on niin pimeätä, että ei lähetä sinne. Tai ehkä näyttäytyy tulla toisena päivänä. Kurkkaan siellä oli kans jotain vanhoja tavaroita. Vielä sieltä voi löytyä aarteita. Kauhea, täällä on aika pimeätä. Täällä on kans siis yksi huone. Tästä oli ensin tarkoitus
tehdä makkari, tai jotenkin mulla tuli semmoinen fiilis, että olisi kiva makkari, mutta sitten täällä oli tosissaan, tää oli ihan täynnä tavaraa. Ja nyt kun ne tavarat lähti pois, niin täältä paljastui tommonen vesipiste, allassysteemi, ja tossa olisi niinku viemäröinti, niin täytyy nyt sitten miettiä, mitä tämän kanssa tehdään. Tuolta kanssa vähän kurkattiin, näkyy noita hirsiä. Ja sitten täällä on ainut tulisija, mikä on säästynyt. Tämmönen vanha leivin uuni, ei ehkä ihan käyttökuntoinen, mutta josko siitä saisi vielä kunnostamalla ihan hyvän. Täältä pääsee nyt tosiaan ympäri tonne, mistä tultiin. Tässä on myös tämmönen pienempi huone. Ja täältä purettiin sitten jo vähän enemmän noita pahveja pois, niin tulee hyvän näköiset hirsiseinät. Täällä on myös muovimatot täällä nyt niin kuin opettajan asunnon puolella joka puolelle laitettu, mutta tuoltakin vähän jo kurkattiin, niin löytyy lautalattia tuolta alta. Nämä on nyt nämä ikkunat tänne sisäpihalle päin, mutta siellä on aikamoinen viidakko. Niin eipä juuri näy. Nyt tullaan takas tänne. Siellä näkyy joki. Voitaisiin käydä kurkkaa vielä saunaa. Saunaa ja sitten myös pihalta päin. Jossain kohtaa on tänne osa näistä ovista vaihdettu, tai en tiedä, olisiko nämä jopa päällystetty. Voisiko siellä alla olla noin vanhat peiliovet? Tosiaan lämmitystäkään ei ole, niin kuin näkyy, patterit on otettu irti. Tuolla oli ollut pieni vuoto ja ne on silloin sitten otettu pois kokonaan. Ja tää on nyt siis ollut jo useita vuosia kylmillään. Että tämmönen on lähtötilanne. Katsotaan, mitä kaikkea keksitään. Toi kuistin katto tosiaan vuotaa. Siinä on niinku huopakatto. Että se täytyy nyt ekana laittaa ja purkaa kattoon, mitä siitä pystyy säästämään, mutta muuten, mitä nyt on käyty tuolla vintillä, niin näyttäisi, että ei juurikaan vuoda tuolta piipun juuresta. Pikkasen, mutta tosiaan tuossa on tommonen vanha konesaumakatto. Ikkunoita on myös vähän rikki sieltä täältä, niin täytyy niihin vaihella uusia laseja. Mut ihana, että on säilynyt noi vanhat. Mä en tiedä näkyykö se tässä, mutta ne on tommoista vanhaa. Vähän aaltoilevaa puhalluslasia. Tuolla on yritetty
Tai joku yrittänyt vähän pressulla korjailla, mutta kyllä sinne vesi silti näytti tulevan. Piiput myös kaipais vähän huoltoa, näyttää pikkasen huteralle. Ja vähän raivausta myös. Tiedät, tuolla olisi semmonen vanha kellari, mutta on kyllä nyt niin puskittunut, että me ei ehkä lähetä tässä kohtaa sinne. Sinne vielä käydäänpäs kurkkaan tuolta toiselta puolelta. Tuolla on tällaiset kattoikkunat. Tämä on tosiaan museoviraston suojelema tämä julkisivu, eli tähän ei juuri mitään muutoksia. Tai täytyy aina konsultoida, toki nyt ei halutakaan tätä lähteä muuttamaan, mutta sisäpuolelle ei koske tuota sisäpuolta. Mutta tosiaan ei saa purkaa eikä siirtää eikä lähteä muuttamaan tätä julkisivua. Tuolla näkyy toi sauna. Eli se on tuolla aika lähellä joenrantaa. Tää on siis rakennettu joskus 50-luvulla opettajien saunaksi. Se on kans hirttä ihan ulos saakka, paitsi tuossa päädyssä on sitten tämmönen lautarakenteinen pieni varastoosa. Tässä on sitten taas tiilikatto, mitä ei ole ihan hetkeen putsattu. Mutta ei ole ainakaan nähty, että se nyt vuotaisi mistään. Mutta vaatii kyllä pikaisen putsauksen, mutta on siis saunottu jo tuolla ihan täysin. Ehkä myös pientä maalausta. Käydään kurkkaan tuolla sisällä. Tai sitten ei. No joo, ei nyt sitten tosiaan menty sinne saunalle kattoon, koska eihän me muistettu, että se on lukossa ja ei ollut tietenkään avaimet sitten matkassa. Ja nyt täällä alkoi sataa ja ukkostaa, joten jätetään se sitten seuraavaan videoon. Se on moro! Okay, let's go.